No niin, terve! Nyt on taas mieliala korkealla. Kun polovi on parempi. Nyt on korkealla mieliala. Lähes pilvissä. Ainakin kun nuo pilvet on noin matalalla. Joo. Kyllä se siitä nyt sitten. Eilen illalla jäi multa tämä työmaa vähän kesken, kun pimmee tuli. Se on vähän liian lyhyt tuo päivä vielä. Lyhyt on. Hirveesti on lunta. Tää tänä päivänä jatkoon loppuun tuo. Tämän katto alako pelottoa, että mitenkä siinä käypi. Ihan älyttömän paksulti on lunta. Tai tänä päivänä on lopetella tämä homma. Homma tästä nyt tässä kestääkin nämä että tällä lyhyellä puolella. Tuolta minä en tälle tie mitään. Ja ne sieltä, hetkinen, sehän on pikkusen valuna jo silloin leuvolla. No niin on. Niinpä on tullut. Tästä lähtöä ei tarvitse kovin paljon leuttaa olla kuin lähtöä, mutta minä uskon, että tämä katto kestää. Minä silloin tein tämän, niin minä tein sen verran varalta paksulti nuo, että omasta mielestä lujasti, että ne pitäisi kestettyä. Samoin kuin tällä puolen. Tässä on vielä tuo seinä välissä. Onko se tältä puolen valuna yhtä? Ei ole tieltä vielä, mutta se on tuo pitempi puoli. Ei se vielä tuosta poikki ottosta harjalta. Joo, eilen puhistelin tämän pihan, niin eikös vaan ole jo yöaikaan vähän sataan. Ja tuosta vielä nuo katolta tippuneet. Mutta ei se mitään. Tää taisi vielä, kun joku pisataan tuu viskoon nytti. En tiedä tämä lumi, että eihän tästä mitään sillä tavalla, kun se on kuitenkin kustannuksiahan sitä tulloa, mutta ne rahat pyörii siellä Suomen sisällä, että oman maan sisällä, että nyt on monellakin lumiyrittäjällä niin hyvät kalustot, niin se on mukava, että on niillekin ollut töitä. Hyvä talvi siinä suhteessa, että on ollut lumiyrittäjille töitä. Tuossa on kyllä mahtavaa penkka. Kohta traktori. Mitäpä mitattapas. Mitenkä korkea tuo on. Näkään mitään tuota. Joo, se tälleen omakotitalo omistajallihan se on. Mutta valtiohan sapisi minultakin rahaa, kun taavetissa pallaa polttoaine ja sapi valtion kassaan tullut, kun vaikka on niin halapuu tuo polttoaine, niin aina sitä valtiolle joku euro jääpi litroa kohti. Nyt pelaa taavitrauni hyvin, minä puhistelin sen tartin piädyn kaikki ne mutterit ja liittimet niin kyllä nasahtaa pyörimään välittömästi. Tämmöisillä pikkupakkasilla niin eipä paljon hehkujakkaan tarvitse. Mä puhistin nuo tartin piät tai kaikki on mulla irti tuosta, niin sehän virkisti kummosti taavit raunia.
Vähän olen ajatellut sitäkin, että mitään ihmettä minä tien kahdella traktorilla. On sotana jo pitkä, että yhden pienen nykyaikaisemman neliveon vaihtasi näillä kahdella. Vaikka tämä harrasten traktori on, niin, mutta näitähän on ja suopius. Niin eihän minä oikeastaan ihten takia ennen traktoria vaihtele, mutta jälki polove on kuitenkin, niin jos panee jotain polttopuuta ajelee siis sitten tiellä. Tämä on näppärä tuo taavitraani. Mutta se on, että se on pitäisi vaan neliveo olla traktorin. Pitää nyt tässä sottailla. Kyllä se taavitrauni tässä talave on ainakin. Sottailla ja tässä on todella hyvä tämä traktori. Kaikelta tekniikalta. Niin on. Jaa, me lähdettiin hakemaan sitä metrimittoa. Käydäänpäs metrimitta. Missä se tiellä on? Missä se tuollahan se on? Siinä mulla on tämäkin. Terotuskonneprojekti. Pikkuhiljaa edisty. Koekäyttöä ja sitten ei toimikaan mennä uusiksi koko vaiheen. Tuon minä teen tämän siltä ja minä tien tämän sorvasin tää tämän halokin ja vaan tuohon pari pientä lukitusmutteria. Nyt minä en tarvii sottailla tätä tämän liikettä ollenkaan, mutta kun nyt tämän pyörän vaan laitan sitten siihen sen tämän nostohomman, niin en tarvii sottailla tätä liikettä ollenkaan, kun minä saan sen ihan mihin asettoon vaan sitä sijätettyä tämän sitten lukitusmutterit kiinni. En tiedä miten se onnistuu. Nyt tämä on. Ei ole hirveän nopea tämä kierros, mutta ei se ehkä tarvi ollakka. Ja ne varmaan on ihan tarpeen. Mutta se näyttää hittaamalta sitten kameran liittyy, kun se tuo kuvatekijä. Se vähän vilipäin, mutta vilihalta mun työ, niin mitä näkyy tuo. Onpas ovella ilmiö tuo. Näyttää, että ei pyöri kovin kovaa sitten. Ottaako sieltä sivuista kovaa? Kyllä kai siinä riittää. Raminahan tuo rasvahina kuuluu tuolta pulkselaakerista. Tää purkko on vielä tuo maastelpana uudet laakerit, jos ne on vaan mikään rohi. On ikäli. Semmonen projekti. Mulla on yleensä nämä projektit pinen niitä päivässä tie, enkä kahdessa. Pikkusen tätäkin on käynyt täällä tekemässä. Tuossa minä hyödynnän tuon vanhan heinän keristimen tuossa hyödynnän. Se on ihan kunnossa oleva laakeri, niin sitä kannattaa käyttää. Leveä on tämmönen. Ei tässä hirveesi olisi, kun ruppasi oikein topakasti tekemään, niin äkkiähän tämän saisi, mutta eipä tässä kiilettä ole. Minä en ennen sahoa, ennen kuin luvat on hävinnä tuosta, ei tarvii sitten pakkasen kanssa ja kylmän kanssa temppuilla siinä. Eilen arvelin tuossa, kun puistelin noita kattoa tuota hallista, että se on verottajan halli vielä, niin tajan purkko sen
pois. Ja tuota, nyt kun tuolla sahalla sahoo pikkuhiljaa puita siihen ja tekki on semmoisen pienen, johon raktoriin vaan soppii. Tai sitten olisi yhteen raktoriin muutun, niin tuota, niin en minä tarvitsekaan tuota hallia. Ne soppii näihin olemassa oleviin sivuihin. Se ei ole kallistuu halli, se oli tarjouksessa silloin vajota 700. Siitä kun ALV:t sain ja verotuksessa vähennyksessä, niin se on sama. Vaikka se romuuttaakin kohta. Ei tarvii niitä lumia sieltä. Ja tekki on sitten todella lujaan pienen semmoisen autotallin vuon, jos tuota vielä tarvitsee nyt. Vehkeitä pitää. Kyllä. Mutta tapas tuo valo pois sieltä. Se vaan sähkö kulluu, jos valot palaa. Pitäisiköhän meidän käydä mittaamassa tuolta pellolta aukelta tuo lumeen syvyys. Minä on mitana, kun sitä ei ole ollut. Moina talvina tällä tavalla, kun nyt on ollut. Pesisikään sinne kelekalla tulla, siellä ei ole puita lähellä, josta vettä. Mutta tää ottaa tuolta nuo lumikengät. Lumikengät ja mennä tuonne keskelle aukeita peltoja. Jaa, meidänhän piti mitata sitä tuota noita penkkojen korkeuksia. Tässä on kyllä aurattu. No ei sitä tässä ole vielä vähän yli metri. Ei sitä tulla pellolla metriä. On vähän palannetta. Metri 30, kun tuossa on vähän palannetta. Nyt pitää jo kättä nostaa ylös. Metri 60. Kulasko tuon polanteen. Metri 60. Metri 50. Tää on sitä. Tämä mitta on hyvä. Mulla on ensimmäinen tämmönen mitta. Se pysyy tuossa, kun painaa tuosta liiposimesta, niin se vettää siitä. Tämä on hyvä. On tässä minun korkeus tässä. Alkaa olla. Ja suohaahan tässä minun korkeus, kun minä vähän poloville lasken. Tuonne katollekin on vähän jäänyt lunta. Ei ole kaikki lähtenyt. Eilen piti tehdä lumitöitä melkein koko päivä. Ensin taavetilla vetelin tästä pihaan puhtaaksi. En kyllä muista ihan tämmöstä. Ei sitä kuin ei muista. Tämmöstä lumitalauvea olleen. Onhan niitä varmaan ollut, mutta alkaa olla melkoisissa urissa nämä. On tuolla lunta, milloinkaan se romahtaa tuo. Hirveesti on. Sinne en kyllä taaja nousta. Tässä käyvät tuolta harjalta aukaisemassa. Nyt kun on tullut tuota, tullut ensi viikolla leuat kelit, niin
Niin. Ja aukaisemassa tuo. Niin se lähtisi pienemmälläkin lämpimällä sitten tuo. On meidän tieaurojakin saanut käydä joka päivä. Joka päivä on käynyt Mika aukaisemassa tietä. Hyvin on kyllä. Nyt on tuota suvikeliä, niin joutui työtelemään vähän sivuun tuossa. Niin. Tonteille on ajo nyt vaan tonteilta pois. Tonteille ajo on tieltä päin sallittu. Eivät jää tuonne mökkille. Niin on. On vähän nurjistunakin lumeenpainosta. Kiääntyskö se? Kiäänti. Ei kiäänny. Tai kiäänti kesällä. Maalasin joku vuosi sitten nuo uudelleen. Arvasin tämän niin risteeksi tästä ihan. Tonteille on ajo sallittu tonteilta pois. Anteeksi vaan mökkilästä. Nyt minä kävelin kuin kennenkään poika. Mitenköhän se olisi, pitäisiköhän meidän mennä tuonne keskelle peltoja. Ja lähtisikö kelekalla ja ottaisi sieltä virallisen, epävirallisen, virallisen mitan lumen vahvuus. Niin minä tiedän. Että lunta on. Nyt on saanut yrittäjät kalustoa pitää töissä ja se on pääasia. Jotta loppujen lopuksi tästä lumesta ei ole mitään, kun se pyörii muan sisällä ne kustannukset. Auruuttajalle on vähän enempi haittoa, mutta taas yrittäjille on hyvä, että on töitä. Ja sitten tietysti metässä tekijöille on vähän hankaluutta. Mutta nykyiset metsäkonnethan ne männöö, ei ne tästä lumesta paljon välitä. Mut kyllä se on. Tuohon nippenkaan metsäkonetta tarjoisi, niin eipähän se saattaisi siitä vaan sitten oikein männä. Niin, no nyt minun on peittynä tukki auton lämmitysjohto, missähän keppi tuon lumeen sisään. No, eipä sitä ennen oppa jopa klöhtyyhän se tosiaan. Tämä rupesi pelottamaan, että kestäkö nämä, vaikka nämä on 6 kertaa, kun on nuo parrut. Ne putoavat tuohon auton pialle, niin 6 kertaa 2. Niin. Ne rutistaa auton katos. 1-2 katkii tuommoinen parru, ei se.
Tässä voisi olla pystyparru tässä. 4x4 sopisi olemaan tuossa. Se tukisi paljon sitten, että onhan tässä kyllä nämä tuveet kyllä sitten, että mulla oli pieni Suzuki aikoinaan, tai meillä oli. Niin mä tein semmoisen lyhyen tallin tähän. Sitten vaihdettiin pitempi auto. Piti jatkaa tätä rakennusprojektia. Vähän matkaa. Tuommoinen Suzuki sopisi hyvin tänne. Tai sopii hyvin. Ei tällä talvena pysy tämmöisellä. Minä yhtenä talvena ajoin, meillä oli tämmöinen auto. Auto, niin ei, siellä piti olla isot hiekkasäkit takaan. Niin, on lähettäpä tuonne yrittämään tuonne pellon keskelle. Joo, lähettäpä tätä. Kelekalla mennään katsastamaan, piästäkö sitä minnekään semmoisen, mistä semmoisen sopivaan mittauskohtaan, niin mulla on keppi tuossa, jaa pitää tussi ottaa tässä, saadaan merkki siihen. Onko se tuossa? Onko mulla tässä? Tuossahan tuo. Saadaan merkki siihen. Keppi. Tekevä ensin nää postia kahtomassa. Tässä on tavalle aika jyrkkä alamäki, niin nyt on ylämäki. Ei kyllä tule mieleen ihan tämmöstä talvea äkkiä. Tekevä postia kahtomassa. Savo sanoo minulla semmonen systeemi, että mitenköhän pitkä, onko se 3 viikkoa? 2 viikkoa. Sopi ystävän päivänä tilata ystävälle Savonlinnat. Tyttö on tilana meille sen, niin meille ei tule Savonlinnaa. Jaha.
Täällä ollaan riittävän. Ei oo tuiskuttanut eikä. Nyt ruvetaan virallisen ilmatieteen laitoksen vai mikä se on. Valtuuttamaan tärkeeseen tehtävään. Mittaamaan luven syvyyttä. Hetkinen. Tämähän lumikenkäkeli olisi hyvä täällä. Sillä on aika kantavaa kerrostulla. Tässä ei ole ajettu kelekka. Nyt se on kelekka keli kyllä hyvää. Ei hirveesti ole tätä pehmyttä lunta. Tässä kulukkoo kyllä reitti tässä, mutta nyt valitaan mittauspaikaksi. Ei, mutta täällähän on hyvä kelekka keli. Tämä on kantavaa kerros on tuossa välissä, niin nyt pääsee mistä vuon kelekalla. Mittauspaikaksi. Omavaltaisesti valitaan tuu. Tuoja. Pannaan siihen merkki. Joo. No ei tätä nyt. Ei tätä nyt niin hirveesti taida olla. Kaikki vähän ei oo tällä, että nyt on lunta 1,5 metriä. Kalataanko sun lunta? Ei kehto tänä päivänä lähtee, kun vähän tuuloo ja tuiskuttaa. Ei nyt tuiskuta kallaa, mutta se on niin huono, hei, tuo huono tuo liikeaika, että kerkihän tuolla. Miten jos tuosta tarjosit tuonne tielle, korkea siinä on penkka. Puttuuko se taikakeulalla? Mutta nyt mitataan jo tässä tämä, kun meillä on metrimitta mukaan. Kumpi kopia se nyt oli? Tämä se oli. 96,5 on tuossa. Tässäkin vielä kun on hyvä kävellä, pitää olla tuota. Tämä on uskomattoman. Hyvä tuo kantava pohja tuolla. Nythän pitää kelekalla ajella. Onhan tuo vähän pettää, mutta ei tämä kelekan alla petää. Oho, nyt petti. Uskomattoman kantavaa tämä anki. Mitattapas tuosta. Tässä on pikkusen vähemmän. Ei tässä liik kelekalla ajettu. Tuossa on vähemmän. No melkein on sama.
mutta sanottaa nyt, että tuo on virallinen mitta, tuo ensimmäinen, kun se oli suuri. Semmonen oli mittaustilaisuus. Annapas tuo tuonne tuo mittakeppi. Katsottavasti pääsi tekemään tuosta tuonne tielle. Siinä on metrin penkka melkein. No ne. Mitä ottapas vielä tuo? Mutta muistetaan. Muistaakseni, että se oli 90. Onhan tuota omiksi tarpeeksi tätä lunta. 96,5 se on. Elikkä melko paljon. 96,5. Voi sanoa, että meillä on täällä metriset hanget. Voi hyvällä omalla tunnolla sanoa, että meillä on täällä metriset hanget. Joo. Metriset on hanget. No siihen se jäi tuu pesukaukalo. Nyt on lumikenkäkeli hyvää. Nyt olisi missä vaan hyvää kävellä. Siinä on semmoinen pikkuinen kova kerros välissä. Tässä me kelekalla lähtee ajelemaan semmoinen umpihankipaikalle, niin pitää ottaa mukaan. Mulla tavallisesti aina ne on. Se on kovin ikävä lähteä kävelemään, jos sattuu kelekka uppoamaan tai tekköä topin. Joo. Kyllä se vaan rajuva vauhti ja hupeen nuo tupensamittari taikas.
Mutta ei se mitään, kun hyvin jaksaa tämän. Joo, kiitoksia vaan. Jätettiin vielä, ettei upona keleikkaakaan tuonne. Ja kiitoksia vaan, kun oli jo siellä mittaustilaisuudessa todistanut.